ja rakkaat ystävät, jouduin kesäflunssan jälkeen yllättäen raskaan suolistotaudin kouriin ja siksi en päässyt paikan päälle seuraamaan poikkeuksellisen mielenkiintoista täysistuntoviikkoa, mutta onneksi keskusteluja saattoi seurata internetin välityksellä. Kevätkauden päättävässä täysistunnossa eniten tunteita pintaan nousti keskustelu Unkarin demokratian tilasta, kun Unkarin pääministerin Viktor Orbánin eteen tuotiin kovia faktoja ongelmista. Niin olisiko Unkarin saamiseksi ruotuun jo syytä käyttää EU:n sanktiomekanismia, kuten tehtiin Itävallan kohdalla vuonna 2000? Maailma on joutunut viime päivinä myös vakoiluhulluuden valtaan. Vakoilu ei ole uusi ilmiö, mutta tekniikan kehitys on tehnyt siitä massatuotantoa. Mikäli väitteet EU:n toimistojen vakoilusta osoittautuvat todeksi, on se vakava takaisku EU:n ja USA:n välisille suhteille. Mutta ennen kuin ryhdytään tuumasta toimeen, tosiasiat on tutkittava tarkasti. Monet europarlamentaarikot yli puolue- ja ryhmärajojen vaativat, että eurooppalaisten yksityisyyden suoja on perusoikeus, eikä sitä saa loukata kukaan, ei edes USA. Parlamentti hyväksyi hiilidioksidin päästöoikeuksien kaupan osittaisen jäädyttämisen, eli niin sanotun backloadin järjestelmän. Toimella on tarkoitus edistää investointeja puhtaampaan tekniikkaan. Mutta nyt teollisuuden on ollut halvempaa jatkaa saastuttavamman energiamuodon käyttöä kuin investoida puhtaampaan. Sopuun päästiin myös EU:n monivuotisista budjettikehyksistä seuraavalle 7 vuodelle. Viikolla luovutettiin myös Saharov-palkinto kuubalaiselle toisinajattelijalle Guillermo Farinasille. Palkinto myönnettiin hänelle tosin jo vuonna 2010, mutta vasta nyt Kuuba myönsi hänelle matkustusoikeuden. EU-parlamentti vaati hartaasti myös Egyptiin vuoropuhelua ja vastusti jyrkästi armeijan valtaan nousua. Nyt Egyptin armeija on ottanut vallan ja vallankumous on tosiasia. Toivottavasti tilanne ei ryöstäydy pahemmin käsistä. Euroedustajat valitsivat parlamenttikauden loppuajaksi myös uuden oikeusasiamiehen. Irlannin nykyisestä oikeusasiamiehestä Emily O'Reillystä tulee ensimmäinen nainen tässä virassa. Suomalainen Jakob Söderman teki aikanaan historiaa ensimmäisenä viranhaltijana. Hän loi ja vakiinnutti oikeusasiamiehen tehtävän keskeiset pelisäännöt EU:ssa. Niin myös Liettuan presidentti vieraili tällä viikolla parlamentissa kertomassa jo maanantaina alkaneen puheenjohtajuuskauden painopisteistä. Liettuan tavoitteena on saada jäsenmaat jälleen kasvun tielle 5 vuotta kestäneen kriisin jälkeen. Tähän tavoitteeseen se aikoo päästä edistämällä uskottavaa, kasvavaa ja avointa Eurooppaa. Liettuan puheenjohtajakaudessa tekee merkittävän sen, että Euroopan veturina toimii tällä hetkellä ensimmäinen entinen sosialistimaa. Tällä erää ei Strasbourgista, vaan Kirkkonummelta. Toivotan teille, rakkaat ystävät, lämmintä ja siunattua kesää. Mitro Repo.